Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa. Ja nyt ollaan sitten siirtynyt Max Payneissäkin 2 kuun aikakaudelle. Tosin tuntemattomasta syystä mä en tiedä minkä takia tää OBS ei pysty nauhoittamaan tai toimimaan yhteistyössä nyt enää Max Paynein kanssa, kun mä nostin resoluutioita. Eli aikaisemmin mä pystyn kyllä ihan nauhoittelemaan peli-ikkunaa. Nyt mun tarvii nauhoittaa mun monitoria, mistä mä nyt pelaan tätä peliä, mutta toivottavasti siinä nyt ei ole mitään ongelmaa. Kyllä se näinkin tietysti menee. Jos joku on viisas ja tietää, nyt rupes muuten valo välkkyy, näkyy tosta, toivottavasti myös editoinnin jälkeen. Mutta ei se haittaa, tausta pysyy poissa, niin se on tärkeintä. Ehkä vähän itteen haittaa, kun näkyy tuolla ylhäällä tuonne diskovalo. Mut niin, mitä mä olin sanomassa? Niin, että jos joku tietää, että vaikuttaako se jollain tavalla kuvaan laatuun, että nauhoittaako sen sillä peliasetuksilla, vai sitten, että nauhoittaako sen monitorin kautta. Mä en jaksanut siihen tehdä minkään muista taustatyötä nytte. Ui sookeli! Oh. Mutta sainpa harjoiteltua nyt tän vihdosta viimein, tän bullet time -homma. Johan siinä kestikin, 5. jakso menossa. Kai, oli 5. Niin mä oon aina luullut, että mun pitää hypätä ja painaa toi bullet time samaan aikaan, mutta ei todellakaan. Siinä ei hypätä, vaan painetaan vaan se bullet time ja se suunta, mihin sä haluat mennä. Joten nyt ehkä onnistuu asiat paremmin. Ja hiirikin on vähän parempi kuin viimeksi. Silloin oli jotenkin hirveän hankala noita aseita valita, kun se oli vähän turhan villi se rulla. Open, god damn it! Pain! I'll kill you, you lousy freaking... Kaveri ampuu ensin maahan ja sitten saapuu suoraan siihen roskikseen, eli siinä on... Et tule tänne. No kuole. Hyvänen aika. Sehän tipahti. Nähään täältä alastuu. Yläkentän etu niin sanotusti. No nyt mä voin kyllä tulla alas. Jumalauta! Lapua, lapua, lapua! Lapua, lapua, lapua! Saatana! Huh. Kaveri pääsi vähän yllättää. Missä tää yksi? Aha, täällä on vielä 2. Otetaas tällään näin. Pääsin mä tässä... ei vittu. Ei näin, ei näin. Otas se pulettaimi... pulettaimi pois päältä, he. Ihan vieläkään hallitse sitä... täydellisesti. Ai saatana! No niin, justiis. Haa, ois voinut muistaa tallennuksenkin. Okei, okei. No niin, nyt on alkulämmittelyt otettu. Nyt sitten mennään tosissaan. Oi saatana. Tuntas, hetkone. No, EQ, Desert Eagle. Harmi, kun tätä ei pysty skippaa. Hyvä toi ääni. Tuolla tyypillä. Oho, ei nyt se ei ampunut. Nyt oli paljon järkevämmän näköinen. Saakeli minä suolta. Vähän pelottaa jopa. Tussi. Ota. Näytä se ruma naamas. No perkele. No! Noni. Ai saatana. Mäpä tää nyt meinaa olla hankalaa mukamassa.
Jotenkin nämä äänet kuulostaa taas tosi oudolta. Ah, siellähän sinä. Tehäs tällä. Heitellään sitä kaikella mahdollisella. Nice. Gagniti ran out of steam in a dead-end alley with steam boiling out of the sewer grates like all the fires of hell were burning high beneath us. It was shakedown time. Where's Lupino? Screw you! Bad start, Vinny. Ah! Police brutality! I rate pretty high on that. You can't just hurt me in cold blood? Just keep telling yourself that. Listen good, Candyman. I'm not gonna be anybody's fall guy. I wanna know where your boss is hiding. There was no glory in this. I hadn't asked for this crap. Trouble had come to me in big dark swarms. The good and the just were like gold dust in the city. I had no illusions. I was not one of them. I was no hero. Just me and the gun and the crook. My options had decreased to a singular course. I'll tell you, just don't hurt me no more. Lupino's at Ragnarok, the nightclub. Book me. Take me in. Hold me to the freaking jail. Just don't hurt me. Your rights will be ready at your funeral. Ragnarok was Lupino's private nightclub, a den of drugs built into an old theater. I knew what waited inside. V-head junkies ready to explode in random acts of senseless violence. And Lupino's goon squad. The worst stone-cold killers this side of hell. Ragnarok was as inviting as a headache, flickering and flashing to a machine gun beat. The belly of the nightclub was a gothic theme park that began with bondage games and led to the nasty stuff from there. As subtle with its dark message as a cop killer bullet through the heart, like father, like son, just like Jack Lupino. Ah, päästään uuteen alueeseen. Ticket, please. Taas tupla perretta. Täällä on kunnon rave meno päällänsä. Sutkon ammu fool. Tykkään kyllä niin paljon tästä äänestä, mikä tää pesäpallomaalla pitää. Alright. Käydäs vähän tutkimassa paikkoja. Mitä helvettiä? En kyllä ui saatana muistunut yhtään, että täällä on tällainen alue. Ha, tuli vielä hyppyperä. The book had never been a bestseller. Uh-huh. Ui, mitä helvettiä! Nohoho! Nyt en kyllä nähnyt yhtään, että siinä olisi lentänyt jotain granaattia. Mä kyllä kuulin sen, mutta mitä helvettiä? Okei. Okay. Olis toi niinku tosiaan nyt se alue, mistä piti mennä, vai olis mä niinku... No mä täältäkään pääsen, joo. Kyllä mä ihan oikeeseen mestaan olin menossa. Oho! On kyllä tota pitänyt heittää, mutta... Haulikkomiehet vastakkain. The book had never been a bestseller. Kuka jumalauta tuo heitti, kun ei ainakaan toi tyyppi voinut heittää sitä. Silloin olisi ollut aikaa viskasta. Painkillers. Tainanpa ottaa yhden ja heittää vaikka tallennuksenkin tähän väliin. Given the setting, I was surprised to find that somebody had been passing time reading. The paperback was entitled, The Age of Murder and Storm.
The blurb on the back mentioned Norse mythos and Ragnarok, the end of a Viking world with a terrible winter that covered the earth in ice, when vile crimes were rampant and all humanity lost. I could see how somebody impressionable might get it into their head that we were at the end of time. I was also beginning to see what the nightclub and its owner were all about. Okei. Rupesin muuten just miettiä, että meniköhän tässä nyt kaikki asetukset ihan kohille tässä jaksossa. No, meni tai ei, koska jostain syystä kun mä käynnistän tämän pelin, niin se haluu aina, että mä valitsen sen resoluution, ja sit mun pitäis valita, että kummalla näytöllä mä pelaan, eli joko tällä mun 2K-näytöllä, tai tolla Full HD-näytöllä, mikä tossa on. Vaikka se kuitenkin avaa tän pelin tähän 2K-näytölle, mutta se ottais noi Full HD-näytön resoluutiot käyttöön. Oi saatana. Hyppätään suojaan. Saatana. Mä en ihan varma, haluuks mä tallentaa, kun mulla on näin vähän elämä. Okei. Mutta ehkä nyt niitä teknisiä tietoja on selitelty tässä ihan tarpeeksi. Vedetään nyt vaan tää peli kerta läpi. Miettimättä sen kummempia. It's close enough, anyways. Anteeksi, mistä heitit sen? Miksi heitit sen? Noni. YMCA. Noni. Siinä oli mun 3 sekunnin aika kuuluisuudessa. Ja kukaan ei ollut näkemässä. Niin kuin ei kukaan ollut myöskään näkemässä näitä mun videoita. Mä justiinsa tuhosin itseni. Ehkä näitä joku joskus katto. Huh! Saakeli. Missä täällä on? Tarviin painkillereitä. Ja heti. Taas ottaa tallennustakaan. Ihan niinku uskaltais mennä tohon jokin näkyville. Kummekin taas lentelee jotain. Ragnarok. Tarvinkin ruveta kattoo viikinkejä uudestaan. Se aloittaa oikeastaan ihan alusta. No, helvetti. Huono hyppy. Oi, Max, ota pää pois seinän sisältä. Oi vittu. Noniin, se oli tiedossa. Vittu, olisi pitänyt ottaa se tallennus vaan. Hold it. What the? Se taas kuolla. Tallennus siihen. Täällä ei ollut sitä hirveästi muuta. Nyt mä unohdan mihin mun piti mennä. Tossa on ovet. Oho, ei se ollutkaan vielä tosta. No. Niin. Sitten vähän rauhoitutaan. Täällä ei ollut mitään luutattavaa. Eihän. Ellei teiltä jäänyt vähän jotain aseita minulle. Sitten otetaan tosta tallennus. Tän on oikeastaan itse asiassa mennä tällä setillä.
herran jumala. Mitä siinä tapahtui? Ampus toi oman kaverinsa tyyli. Oh, pönkillereitä. Kato hetkinen, noin. Musta nyt kyllä lisääkin löytyä, ettei siinä. Books on the occult had been piled on the table. No, katsotaan. The room was stacked with light reading, such as Necronomicon, Witchcraft, and Paradise Lost. Old exotic titles like Malleus Maleficarum and De Umbrarum Rani Novum Portus. Books with pentagrams on their covers, all dealing with the occult and the infernal, lying between stacks of horror videos and a couple of Ouija boards. The only thing I could take seriously was the thought of Lupino taking it seriously. He had been spending a lot of time getting intimate with the guy downstairs. All right. Saatanan palvontaa. Harrastetaan täällä päin. Tu se ovi auki. Niin vittu jätkä vaan tuli sieltä. Vetäs helti aika matalalle taas. En viittis taas tallentaa ennen kuin sais vähän lisää helti. Onneks se kuoli. Hyvä. Lavalla. Tännekin pääsee, mutta haluaisin mä tehdä tässä nyt jotain ensin. Haluaisin jokin katsoa tän alueen, että löytyisikö täältä vahingossakaan meille. Penkilleri, ja löytyhän sitä. Ihana tallennus siihen kohtaan. Täältä ei löydy. Jos mä painaa jotain tästä. Ui! No nyt on huikeeta settiä. Pystyn painamaan uudestaan. Nice. Tosta ei pääse. Minkä takia ei? Mitä vittua? Vähän outoja ääniä täällä. Yeah, it's me, motherfuckers. What's you gonna do? Okei. Okay. Jännä kuvakulma. Miksi tämmönen kuvakulma? Hui! Oi! Kenne kun sanoo hui oi. Täältä taas. Pyrot toiminta. Tää oli ehkä paske suunnitelma, koska... Jep. Helvetti soikoo. Ehkä mä pidän tän haulikon nyt vaan. Tohon tallennus, ei tarvi juosta tännekään asti. Saatana. Se on aika äkäseen vetä. Näitä okei, Ninja style. Tuu kaveri oot siellä suojassa, helvetti. Ai se tulee joka kerta tää kuvakulma, selvä. Toivoks sä tulla sieltä vai tuuks mä hakemaan? Pysy rauhallisena. Sitten vedetään noin vielä paskaksi tosta. Täällähän ei huumekaappoja saatana tehdä. Vittu nyt paskaksi. Pelin vaikein vastus. No niin, menihän se. Saaks noita paskaksi? Ei sentä. Okei. Let's do this thing.
Sitten taas tallennukset siihen väliin. Itse asiassa hirveästi pidemmälle ei mennä, koska mä oon tosiaan lyhentänyt nyt vähän näitä jaksojen pituuksia. Melkein jopa 10 minuutilla, niin ei vedetä hirveän pitkälti enää tätä. Mä rupein ehkä jatkossa tekemään sillä lailla, että mä istun tunnin ajaksi aina pelaamaan. Jumalauta, että oli äkäinen. Tunnin ajaksi pelaamaan ja mä siitä saa sitten yhteensä 3 jaksoa, kun se jakaa tosiaan siihen 20 minuuttiin. Hello. No mitä helvettiä? No huhhuh. Vittu, ja tolle mä en kyllä nyt häviä. Vittu, mulla ei mitään, millä mä heittäisin käsitä. Hello. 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 No mitäs nyt sun pannaan? Niin. Saatana mulkero. Millä lailla? Kukapas teitä nyt vaan riittäis? Ui! No voi jumala! Ei toi enää totta. Oh. Noi tyypit mä kyllä aion ottaa, mutta mitä helvettiä, nyt muistanut, että tossa joku tollanenkin oli. No siinä aika selkeesti näkyy nyt, kun sen osaa kattoa, että siinä on niinku tommonen ansa juttu. Aha, aha. Mistä, anteeksi, mitä vittua? Täältä kuuluu ihan kuin takaa olisi kuulunut jotain ovien ääni. Ai mitä se laukes nyt tässä ansa? What the hell? Oh, perkele. Halusin jonkun rauhallisen tilanteen nyt tähän kuitenkin. Ei! Mä halusin ihan perkeleesti painkillereitä just nyt. On kiva juttu. Eiks nyt yhtään painkillereitä? Mitä helvettiä tää peli haluaa? Are you fucking kidding with me? Älä katso alas. Mitä vittu mä täällä? Aha, okei. Okay. Don't look down. Ei helvetti. En mä kyllä halus... Saatana. Lopettaa tähän nytten, kun mä halusin ensin painkillereitä, että mä tiedän, että mä yleensä selviän seuraavan jakson alusta taas. Mä pääsisin tätäkin kautta varmaan menemään, jos mä haluaisin. Siis hetki, kun sehän on mun ainoa vaihtoehto. What the hell? Oikeesti. No kyllä vissiin sitten, että kyllä nyt saa olla melkoista taiteilua. Pääsee. Ei täältä mistään muualtakaan. Oh my fucking god! Apua! No helvetti sisällä nyt. Viittittekö kuolla? You need to die! Vähän rohkea tallennus kylläkin, mut... Come on, nyt joku hyvä kohta. Here I am! Painkiller! Ei! Äiti! Uhkarohkea tallennus.
Ei saatana, kyllä kuoltiin nyt ihan samaan aikaan kaverin kanssa. Perkele, mun pitää oikeesti saada tää jakson nyt päätökseen. Hei, nyt, dude! Ei! No voi! Kavereita vaan niinku tulis ja tulis. Morjesta. Vieläkö? Nyt niitä painkillereitä tänne ja heti. Kyllä. Jätetään yksi vielä tohon hollilla ja mennään tonne. Tänne näin. Hyvä, siihen tallennus ja nyt ettei pitkitty tän enempää. Meikä kiittää seurasta. Miten se meni? Niin, näin. Meikä kiittää seurasta. Tilatkaa kanava. Tykätkää jos tykkäsitte. Okei, toi ei ollut se mitä mä oon yleensä sanonut. Katsokaa tuolta päin. Niin suositeltu video. Ja me nähdään ensi kerralla, joten se on moro.